Pakaravenytys on hyvä tehdä tällä tavalla istualteen. Eli nostetaan se venyttävä jalka siihen toisen polven päälle. Ja on hyvä tarkistaa, että se ulompi kehräsluu on täällä tämän polven ulkopuolella. Ja sitten painetaan selkä suorana ja hartiat alhaalla itseään tätä venytettävää jalkaa kohden. Ja venytys siis tuntuu tällä tämän koukussa olevan jalan pakarassa. Ja sitten jos tämä on hankala, niin sen voi sitten toteuttaa myös tällä tavalla selällään maaten. Eli sitten vaan vetää käsillä sitä jalkaa rintaa kohden ja painaa tätä ulompaa polvea tuonne sivulle.